Tunnetko jo tarinan siitä, kuinka verkostoyritys Logiera mullistaa logistiikka-alaa? Pysähdy hetkeksi. Me kerromme sen sinulle 6 minuutissa. Miltä tulevaisuus näyttää nyt? Tiedämme, että logistiikka-alan toimijat ympäri maailman kohtaavat saman ongelman. Toiminnan jatkaminen nykyisillä malleilla johtaa lopulta kaikille osapuolille kestämättömään tilanteeseen, eikä tulevaisuus näin ajatellen näytä kovin ruusuiselta. Koska kuljetusjärjestelmissä on paljon päällekkäisyyksiä, eikä kaupunkien infrastruktuuri kestä enää lisääntyvää kuljetusliikennettä. Sijoittajille puolestaan tilanne on hankala, koska kaikkien osapuolten marginaalit jäävät alhaisiksi, eikä alan sijoittaminen tunnu houkuttelevalta vaihtoehdolta. Ja meihin kaikkiin tämä vaikuttaa siten, että malli on ympäristön kannalta yksinkertaisesti huono ja kestämätön. Onneksi tämä tulevaisuuden kuva ei ole ainoa vaihtoehto. Nyt on korkea aika toimia. Tervetuloa Suomen toiseksi suurimmalle talousalueelle, Tampereen seudulle, Logieran toiminta-alueelle. Koska nykyinen näkymä logistiikka-alan tulevaisuudesta ei meitä miellyttänyt, päätimme pohtia asioita aivan uudella tavalla. Miten voimme uudistaa koko Tampereen seudun logistiikan, tehdä siitä ympäristön kannalta kestävän ja samaan aikaan mahdollistaa tuottoisan yritystoiminnan kaikille osapuolille? Päätimme miettiä asiaa suuressa mittakaavassa. Miten mullistamme koko logistiikka-alan kestävän kehityksen, tuottavuuden ja tehokkuuden näkökulmasta? Miten voimme aloittaa kokonaan uudenlaisen aikakauden? Pohdintojemme tuloksena päädyimme toisenlaiseen logistiikkamalliin. Meidän tulevaisuutemme näyttää nyt aivan toiselta. Tervetuloa tulevaisuuteen! Tässä näet ylivoimaisen älykkään logistiikkajärjestelmän, kukoistavan yritystoiminnan 2020-luvulla ja ympäristön kannalta kestävän ja puhtaan ratkaisun. Tiedämme, että uusi malli lupaa paljon. Katsotaan ensin tarkemmin, kuinka kaupunkilogistiikkaa voi meidän mielestämme kehittää. Yhdistämällä kuljetuksia kehäteiden varsilla sijaitsevissa logistiikkaterminaaleissa voimme merkittävästi vähentää kuljetusten päällekkäisyyttä ja kaupunkijakelun ruuhkautumista. Tämän seurauksena tavaratoimitusten kustannustehokkuus paranee samalla, kun alueellisen logistiikan kokonaispäästöt vähenevät merkittävästi. Alueen infrastruktuuri voidaan pitää huomattavasti yksinkertaisempana. Me kutsumme tätä kestäväksi kaupunkilogistiikaksi. Kaupunkilogistiikan uudelleenjärjestely on vain yksi osa uudesta toimintamallistamme, joka koostuu 3 tukijalasta. Katsotaan mallia hetken aikaa laajemmasta näkökulmasta. Seuraavaksi esittelemme toisen tukijaloista, jota kutsumme nimellä yhdistetyt kuljetusväylät. Tämä tarkoittaa käytännössä tavaraliikenteen kuljetusputkea, joka hyödyntää sujuvasti ja saumattomasti kaikkia kuljetusmuotoja, laiva- ja lentoliikennettä, rautateitä ja maanteitse tapahtuvia kuljetuksia. Me kutsumme tätä kuljetusverkostoa yhdistetyksi kuljetusväyläksi, ja se tarkoittaa tehokkuutta, kestävyyttä ja luotettavuutta koko logistiikkaketjussa. Tiesitkö, että logistiikka on pääasiassa informaatiovirtojen hallintaa? Logistiikka-alan toimijoille on ensiarvoisen tärkeää, että oikea tieto on oikeiden ihmisten saatavilla koko ajan. Vain ajantasaisen tiedon ja kommunikaation avulla logistiikkayritysten on mahdollista toimia tehokkaalla tavalla. Me Logierassa huolehdimme, että jokaisella Logieran verkostossa toimivalla yrityksellä on mahdollisuus hallita informaatiovirtoja uusimman teknologian ja tehokkaiden verkostojen avulla. Tämä tarkoittaa katkeamatonta informaatiovirtaa, täysin integroitua logistiikkaa ja parhaiden toimintatapojen jakamista sosiaalisen median avulla. Tämä on uuden logistiikkamallimme 3. konsepti, jota me kutsumme älykkääksi verkostologistiikaksi. Palataksemme vielä tulevaisuuden kuvaamme ja Logieran kantavaan ideaan. Tulevaisuutta ei voi rakentaa ottamatta huomioon ympäristöä. Vain luomalla kestäviä ratkaisuja logistinen järjestelmä voi olla riittävän pitkäikäinen ja toisaalta vastata hyvin ajan tarpeisiin. Olennaista ja uutta Logierassa on se, että alueellinen kehitystyö keskitetään niin, että siitä pääsevät hyötymään monet eri osapuolet. Kehitystä keskittämällä logistiikassa voidaan paremmin ottaa huomioon kestävän kehityksen periaatteet. Me tulemme näyttämään, että luonnon resurssien suojelu käy käsi kädessä asiakkaan kokeman arvon tuottamisen ja ylläpidon kanssa, ja lisäksi kasvattaa luottamusta logistiikkajärjestelmään.
Miten sinä voit osallistua esittelemämme uuden logistiikkajärjestelmän kehitystyöhön ja käyttöönottoon? Me etsimme logistiikka-alan yrityksiä, jotka ovat kiinnostuneita tulemaan mukaan verkostoon, jossa kehitetään alaa yhdessä. Me etsimme myös sijoittajia, joille tarjoamme kohtuullisen riskin infrastruktuurisijoitusta Pohjois-Euroopassa. Tuotot ovat sekä keskipitkän että pitkän aikavälin tuottoja. Logiera, logistiikan uusi aikakausi, kuten sitä nimitämme, aloittaa logistiikan uuden aikakauden järjestämällä uudelleen koko Tampereen seudun logistiikan. Me kehitämme alueesta entistäkin elinvoimaisemman, toimivamman sekä ekologisen edelläkävijän.